Mennään sitten. Miksikä siellä tekee? Ei se voi noin mennä. Ei. Äiti, kun loppuu aika. Näin. Tässä on nyt ainakin tämä. Eikö sitä oven niinku... Eikö se sai olla visuaalinen? Venni! Älä mene sen sanan. Älä ota. Venni ei. Pitkä naula tuohon ei siitä mitään. Otetaan se sieltä pois. Saha, hieno saha. Eikö ookin? Tosi hieno saha. Ovi liikkuu. Tämmönen. Joo. Nosta ovi. Tai toni. Kääntyvä ovi. Noniin, sitkö sä esittelet? Noniin, siinä on semmonen perinteinen maalaistalo. Pärekatolla ja... Aika lähellä tuotavan näköistä. Joo. Siinä on kone. Kyllä. Joo. Pikkusen tää on paremmassa ryhdissä kuin tämä halintalo, mutta niin... Joo. Se oli nyt semmonen. Tekee 20 vailla. Eli tasa. Siellä on se kilpailun loppuhomma siellä. Se kasteli. Katsotaan, kun iskä menee siellä. Menkää tuohon, kato, ettei jää kenenkään alle, kun ne juoksee, niin siihen. Niin, siitä saa valita sitten. Siinä